Morjesta vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä meillä on kauan odotetut toimistolani. Siis aivan uskomaton lani-setuppi täällä meidän studiossa. Tuotiin tuo Eetun pöytä tänne, levitettiin se ja laitettiin tähän 4 konetta. Ja sitten tuolla päässä on vielä yksi pöytä ja siellä on nyt tuo striimikone. Me tuotiin tänne myös televisio ja täältä löytyy pleikkari sekä Nintendo Switch. Sillä voisi hieman pelailla vaikka Super Smash Bros. Tuosta on sitten sohva ja tuosta voi sitten oikein rennosti pelailla. Aika hienosti tää meidän studio taipuu tämmöseen LAN-käyttöön myöskin. Täällä on kyllä erittäin mukava pelailla ja tulee varmasti oikein hauska LAN. He's here! Finally! Yes! And we are playing Super Smash Brothers. Super Smash Brothers, little Don David. You going through puberty? Puberty is happening. I have nuts in my throat. Nuts. These ones. I think that was very funny. Yeah, it's not that funny. We're not in elementary school anymore. Okei, okay, nyt pelataan vähän Smash Brosia täällä with my bro, Dave. Smash Bros. Smashing around. Nyt katsotaan, että kumpi on parempi pelaan tätä. Rauha, oh, mennä rauha. What's that? No. Don't do it. No. Ah. Ai, Dave taas kyllä voittaa, mutta nyt kyllä molemmilla kerroilla. Tää on nyt ensimmäinen tämmönen Smash Bros, jota mä oon ikinä pelannut. Mä ihan muutama viikko sitten itse asiassa hommasin tuon Switchin ja se on itse asiassa juuri tommonen niin kuin special edition. Sen paketin mukana tuli tuo Smash ja tuo Nintendo Switch on just kustomoitu tuolla tommosella niin kuin Smash Bros teemalla. Siinä on tommoset ihan kivat kuvioinnit tuossa telakassa, mihin se Switch laitetaan. Ja oon kyllä tykännyt tuosta konsolista. Erittäin tommonen rento, se on mukava vaan silleen niinku maata jossain sängyllä ja pelaa jotain semmoista tosi kasuaalia ja rentoa peliä. Ja tää Smash Bros on kyllä tosi hyvä tämmönen niinku partypeli. Voin kuvitella, että tää kyllä on todella semmonen niinku ärsyttäväkin peli, jos joku on tässä oikeesti tosi hyvä. Mutta nyt kun mä oon pelannut just Mikaelin ja Davin kanssa, niin mullakin on mahis voittaa ne. On toi kyllä aika hektistä välillä, niin kun tossa tapahtuu tosi paljon tossa näytöllä. Ja pitäis kyllä pari ohjainta vielä saada, niin vois pelaa oikeesti kunnon porukalla. Tota peliä pystyy pelaamaan just Joy-Conilla. Tavallaan Switchin mukana tulee kaksi tommoista vähän niin kuin pienempää ohjainta, jotka pystyy yhdistämään tommoseksi isommaksi ohjaimeksi. Mutta tää on kyllä tosi rento tälleen niinku friendin kanssa vähän koittaa taistella vastakkain. Tosi paljon tossa on kyllä opeteltavaa noissa kaikissa eri hahmoissa, joten se vaatii kyllä aikaa, mut ja sit kun sieltä löytää jonkun yhden suosikin, niin sit sitä pelaa vaan sillä. No. Win by default. Yes. Dave is the champion. Undefeated. Next. Tuli just sopivasti näiden lanien ajaksi uusia kenttiä Black Opsiin. Tuli muutama multiplayer-mappi ja me ollaan nyt Mikaelin kanssa tässä otettu erittäin paljon selvää tästä uudesta zombimapista, mikä tänne tuli. Tuossa on kyllä niin paljon opeteltavaa ainakin aluksi. Pitää löytää ne kaikki paikat, mistä pystyy jotain unlockkaamaan ja on se kyllä aika hankalaa. Kun ei osaa sitä mappia vielä, mutta miten sattukin näin hyvä tuuri? Ihan niin kuin yhtäkkiä vaan julkaistiin uusi DLC tähän Black Opsiin, just kun meidän lanit alkoi 5-2. Mutta mä tykkään tästä uuden Black Opsin näistä zombimapeista, niissä on tosi paljon kaikkea tehtävää ja ne easter eggit sun muut, niin niissä on tosi paljon kyllä niin kuin hommaa ja tavallaan pelattavaa. Ne jotkut edelliset zombimapit, niistä suhteellisen nopeasti kuitenkin loppui se tekeminen kesken. On tää kyllä mun mielestä paljon monipuolisempi tää niinku zombimoodi tässä. Mitäs täältä löytyy? Mystery Box Edition. Siis mä en oikeesti kestä, Eetu tuossa striimissä äsken unboxasta tämmösen niinku Mystery Boxin, siis tälleen niinku zombifanina. Mä niinku vaan oon niin fiiliksissä tästä. Tää on siis joku tämmönen vähän niinku keräilyversio tuosta Black Ops 4 zombi-jutusta. Tän kun avaa, niin tänne syttyy valo. Ja tästä kuuluu se ääni, mitä kuuluu siinä zombi-modessa, kun avaa niitä Mystery Boxin aseita. Sit kun tää laittaa kiinni, niin sit kuuluu se ääni, kun tätä
se menee kiinni oikeesti. Täällä tuli vaikka mitä mukana, kun Eetu tässä tätä unboxaa. Siis täällä on palapeli. Mä haluan vaan oikeesti koko tän tuhannen palan palapeliä. Sitten täällä oli näitten kaikkien kenttien tämmösiä julisteita. Voyage of Despair, UL EX, ihan älyttömän magee. Blood of the Dead. Tässä on niinku ne kolme mappia, mitkä tuli heti niinku silloin julkaisun aikaan. On muuten erittäin hienot. Täällä oli jotain tämmösiä pinssejä, popsoketti. Mä oon niin fanboy tällä hetkellä. Tämmösiä haalarimerkkejä. Wow. Täällä on kaikki Firebreak, Torquet, siis täällä on kaikki nää. Mä en kestä. Oispa opiskelija, niin vois liimata näitä tai niinku ommella kiinni. Mulla on aika hieno gaming PC. No ei oo. Mikä juttu? Gaming PC, täällä on upea iMac Pro. Eihän tämä nyt ole mikään iMac Pro, tämä on Gaming PC. Anteeksi. Eihän planeelle nyt tulla mikään Macin kanssa. No siis sulla on tämmönen pelinäppäimistö on. Niin on hieno. Ja sitten tää yhteensopiva pelihiiri myöskin. Kyllä, siis toimii, on ledi, se on pääasia täällä laneella. Siis oikeesti mä haluaisin, että mulla olisi semmonen hieno setup, joka on niinku ihan täynnä kaikkia ledejä. Mut se ei oikein sovi tähän mun tietokoneeseen. Mutta Fortnite pyörii, eikö vaan? Pyörii. Täällä vaan Eetu pitää pikku striimiä ja nää kaikki pelaa täällä taustalla. Siis tää on niin siistiä, että me saatiin tää järjestettyä. Ja meillä ei todellakaan mennyt kauan, kun me laitettiin nää kaikki pöydät ja koneet tähän. Ehkä joku tunti oikeesti vaan. Ja mä laitan tänne kaikki valot ja muut systeemit. Pitää kyllä ehdottomasti tämmösiä järjestää joskus jatkossakin. Miten Fortnite sujuu? Yllättävän hyvin. Enää kolme tyyppiä jäljellä. Miten voi ja olla? Niinku Mikael pelaa aika kertaa tietokoneella ja aika hyvin. No Mikael. En kyllä pysty tulla pelastamaan. Siinä on tyyppi vaan. Onko? Nyt ammut. Ei mulle kuteita saa sen. Nice. Oh. Okei, enää me ollaan kakkosia nyt. Apua. Ei. Mohti meni. Siis se yksi hetki, kun mä en rakentanut. Se on pienestä kiinni nämä pelit. Motivational Matias. Yllättävän hyvin meni Mikaelillakin. Sait sen jonkun tapankin. Ei, mä vaan knockdownasin jonkun. No niin. PC Gamer löytyy AK Racingit täällä. Sä oot niinku ihan tosissas. Kyllä. Miks Matias Armo on tommonen punahilkka? Hei, kuule. Mikä juttu? Minulla on minun kaikki juttu täällä randomilla. En ole valinnut sitä itse. Juu. Se on tullut jostakin täällä, kuule. Ihan varmasti on tullut. En myönnä ostaneeni. Tarkkaan valittu asu, se punahilkka siellä. On toi ihan hieno siis. Mä voin näyttää, kuinka huono mä olen oikeasti. Täällä on siis soolopelejä pelattu 2053. Ja voittoja 2. 2000 peliä ja 2 voittoa. 2 voittoa. Katsopas vinkare. Mutta katsopa vinkare. Ja minä sain tämän äsken. Mutta on ollut top 10 sen päivä 200 kertaa. 2000, sehän on ihan pro-pelaaja. No en nyt ehkä sano. What's your most played game, Dave? Right now, Red Dead Redemption, and I'm also playing Battlefield. Just installed Call of Duty that we've been playing and practicing now. But yeah, Red Dead Redemption is the one. The story, it was amazing. And now online. Yeah. Online trying to. Yeah. We should roam around together, yeah, man. Let's gang go up. Hunting. Let's yes. Gang up. Täällä niinku Mikael ja Matias pelaa täällä GeoGuessria. Sitten otettiin Suomi-kartta. Ensimmäisenä. Sastamala. Onkohan tää joku Iirolle tehty mappi? Siinä on Sammon katu. Okei, eli me ollaan niinku tuossa. 2,6 metriä. Aika hyvä. Iiro olisi ylpeä. Siis ansaitsi 5000 pistettä. Kello on 4. Nyt muuten aukesi ekaa kertaa premiere tänne. Siis lanit alko vasta nyt. Täällä on mun lempipeli aina laneilla kyllä. Nyt mä en oo enää ainoa, joka laneilla avaa premiere. Ei niinku väsytä enää, nyt on päässyt sen pahimman yli. Mut jos mä tästä nyt valvon vielä 2 tuntia, niin mä yrjään. Ei nyt löytyy. Eikä. Tää on ehkä paras juttu tälleen viideltä aamuja. Tämän takia Matiaksella on tämmönen hemmetin kallis aamäkki, että se voi tehdä näin hyviä memejä. Täällä on nyt toinen meemi, minkä se lähetti mulle ja Eetulle, kun me kysyttiin, että hei
tarvisi nähdä se uusin versio siitä eeppisestä roadtripistä. Että oisko sun lähettää mitä? Täällä videon nimi on Ebin Road 2.d. Siis sinne meni teramatkuun. Sinne meni. Ei paljon kiinnosta editoida. Lähettäkää uudestaan kuvaamaan. Juu, lähdetään. Aika mennä nukkumaan. Lanillahan pitää olla myös nukkumatilat. Ne löytyy täältä. Mikael on tehnyt itselleen korin. Mulla on taas tää Maten verho täällä, mulla on makuualoista näin. Terkut Matelle taas! Sori, äsken just sanoin, että älä käytä, otin sen jo ja mulla on oma peitto ja tyyny mukana. Siis Matte oli aika vihanen tätä kyllä, kun se näki sit mun yhdestä vlogista, että täällä oli käytetty vähän verhoa se peittona. Miksi täällä on teltta? Miksi täällä on teltta? Eetun teltta eeppiseltä rauttipiltä. Matiaksen migreenimaja. Kiva, no, että on ajateltu. Jos migreeni iskee, niin pääsee pimeeseen ja hiljaiseen paikkaan. Toinen ehkä takaa sitä hiljasta, mutta niin, siellä on ainakin pimeet. Täällä on oikeesti vähän tämmönen erämeininki. Tossa on tämmönen tunnelma valaistu. Mä laitan tämän minun viltini täältä, minun Ikea-viltini. Laitan sinne ja... Mä ite laitan makuualustan tänne mun pöydän alle. Mä menen varmaan tänne makoilleen. Nyt menen tänne nukkumaan. Hyvästi. Heitä. Aamuolot on erittäin hyvät, siis oikeesti hyvin sai tuolla niinku oman työpisteen alla nukuttua sinne vaan pikku ilmapatia ja hyvin tuli uni. Kylmä lattia kyllä. Kyllä oikeesti oli tarvetta makuupussille. Piti mennä ihan kokonaan sinne makuupussin sisään. Nyt tässä tuli jo aamupuurot vedettyä ja kello on itse asiassa jo 2:30 tällä hetkellä. Me herättiin joskus yhden aikaan. Voisit kyllä Eetun kanssa testaa vähän CS. No oli kiva herätä omasta sängystä ja pehmeä ja lämmin. Ekan kerran 11 soi kello ja kattelin siinä puhelinta ja kattelin ulos. Mä jatkan vielä. Kääriydyin sinne peeton sisään vielä vähän enemmän ja kävin siinä suihkussa, pitkä kuuma suihku. Ja nyt mä oon täällä, hain tosta tämmösen kaneli cappuccino ja... Tuo mies. On se kyllä just tommonen pumpuli. Pumpuli. Häh? Jos me etulla olis kylpy, niin se kävisi joka aamu vaahtokylvissä. Tää on tämmönen pumpulia tuo mies. Mulla olis aina kylpypommeisia hirveen. Niin olis. Sata kylpypommia joka aamu, mä vaan oon siellä. Metsi on pelannut tässä nyt ihan sika paljon tätä CS:n uutta Battle Royale -muotoa nimeltä Danger Zone. 16 pelaajaa tuossa menee siihen samalle kartalle ja mun mielestä toi on toiminut kyllä todella hyvin ja on kyllä tykännyt pelata tuota. Pääsee tosi nopeasti siihen peliin ja yllättävän smoothisti tuo CS:kin taipuu tuohon Battle Royale -muotoon. Ja siinä on just tosi paljon pulaa niistä ammuksista ja siinä pitää kyllä taktikoida sen rahan kanssa tosi paljon. Siellä kommenteissa joku saattaa olla aika paljon erikin mieltä. Mutta nuo matsit on ollut tossa mukavan nopeatempoisia ja on kyllä tykännyt tosi paljon tuosta. Täällä on näköjään pelattu hieman Tetristä myöskin ja Matte pelaa tuolla CG ja Matias pelaa Premieren kanssa ja... En pelannut vielä. Fortnite on tuolla auki. Behind the scenes. Ei täällä oikeesti mitään pelata. Täällä vaan kuvataan, että me mukavat pelattais. Mikäs sun MP on tuosta CS:n Battle Royalesta? On se kyllä kivempaa mun mielestä silleen porukas. Niin kyllä. Ehkä vähän taktisempaa. Se on yksin aika niinku... Miten mä sanoisin, se on yksi vähän niinku tuuristakin, että onko sulla hyvä paikka, mihin sä ländäät. Ja sit siinä pitää olla aika varovainen, kun menee yksin. Joo. Se voi olla mispa. Kun on kaksi, niin se pystyy tavallaan yhdessä taktikoida ja niin kuin miettii sitä etenemistä ihan eri tavalla. Joo, niinpä pystyy menee kahdesta suunnasta. Ja taktikoida sitä, että jos toisella on enemmän rahaa, niin se voi ostaa juttuja ja jakaa niitä, esimerkiksi niitä panoksia. Ja se on tosi silleen niin kuin erikoinen peli siinä mielessä, että siinä on aika vaikea saada oikeasti hyvää pyssyä heti. Niin on. Siis ja, tosi harvoin siinä on kenelläkään hyvää asetta. Jep. Ja siinä ei pärjää kämppäämällä. Juu, ei todella. Siinä on pakko liikkua, joka on siis sinänsä ihan hyvä. Pakko sanoa, että se ei ehkä tuohon CSGO-pelimoottoriin ehkä ihan taivu toi. Se on vähän köykäinen. Se on vähän, mä en oikein osaa selittää sitä, mutta ehkä se joskus tulevaisuudessa muuttuu vielä vähän paremmaksi, mutta se on tosi viihdyttävää kyllä, ne on nopeat pelejä. Joo, siitä mä tykkään. Mä oon ollut kyllä ihan siis tosi positiivisesti yllättynyt. Joo. En mä tiedä, mitä mä odotin. Vertaa vaikka nyt siihen PUBGiin, joka on moniin mieleen, niin se on hirveän pitkää puurtamista. Ja... Tossa niinku koko aika on tekemistä ja ei niinku tuu tylsää ja sit sä tiedät tavallaan, että missä päin ne viholliset on. Niin... Se kertoo sulle se peli, missä ne on, mutta ei kauhean tarkkaa. Miksi käyttää 27-tuumaista pelineettä, kun voit käyttää noin 7-tuumaista monitoria kuvauskäyttöön? Nyt näkyy, kato, pistää peakingin päälle, niin näkee, mikä on tarkkana
näkee hyvin ne ukot siellä. Paljon maksatte mulle, jos mä voitan Danger Zoneissa? 10 €. 3 pelin aikana niin 10 €. Okei, okay, oikeesti 10 €. Sulla on 3 peliä aikaa. 3 mahdollisuutta. Challenge accepted. Minä lähden tuohon mukaan. Okei, okay. 30 € pelissä. Tää on jo aika hyvä. Pelisi on valmiina. Pakko sanoa, että tää on kyllä aika hankalaa. Siis yllättävän hyvältä tää näyttää. Tässä on kyllä ihan selkeästi joku pieni viive tässä. Ja tuntuu, että kun tässä pitää olla ihan sika lähellä, että sä näet, niin mä katson ihan silleen kieroon tätä. Mulla on hyvin luottavainen fiilis, koska me eilen pelattiin Eedun kanssa tätä aika paljon ja mä pelasin yksin myöskin todella paljon tätä. Joten se on kuulepa, että semmonen juttu, että teidän rahat on minun. Täällä on joku, kato. Ei! Se oli niin lähellä, toi on niin vaikea tähdätä siihen päähän. Tää oli eka yritys, mutta tää lähtee, tästä lähtee. Huonolta näyttää nyt. Nyt on hyvä alku. Heti ase, tosta panoksia, tuolta suojat. Kyllä, I'm ready to go. Siis come at me nip every day. Ihan koska vaan. 3 tyyppiä enää jäljellä nyt. Ei oo ku 2. Nyt ahdistaa, se on samassa ruudussa kuin mä. Yks enää. Oh, mä hain muuten täältä kun hyvän aseen. Nyt se on tullut lähellä. Tuolla se on. Oliko siinä? Oli! Siis mun kädet. Pojat! Rahat tänne! Se oli reilu. Se oli hyvin ansaittu. Ei juman kautta. 1 headshot riitti. Toi oli niin jännää. Siis toi oli ihan sika vaikeeta pelaa tolla. CS-mestari. Natu, Allu, Nip. Ihan kuka vaan. Mä voin pelaa 7-tuuman näytöllä. Voitto tulee. Tää on aika lailla niinku samanlevyinen kuin puhelimen näytöltä. Ota hei vähän rennommin. Joo, nyt on hyvä. Nyt on niinku LAN-asento. Ergonomista. Ai että, vitsi miten hyvän näköinen pizza meillä täällä. Otin tähän chiliä, fetajuustoa, kebablihaa, sipulia, smetanaa, ananasta, tomaattia, aurajuustoa ja pekonia. Tää on nyt kyllä mättöjen mättö. Mitäs? Ei ihan tullut 100 000. No ei ihan tullut. Yritetään uudestaan. Mä en vaan osaa näitä kontrolleja. Mä painan aina jos se väärää nappi. Mutta sä löysit jonkun uuden napin, mitä mä en. Niin, löysinkin. Siihen meni. Mä en ole koskaan ahdistunut näin paljon, kun mä katson, kun Matias Auramo pelaa Tetriä. Ja miksi sä laitan sinne nurkkaan? Vitsi, mulla on niin ärsyttäviä tässä. Siis. Sä niin itse kun oot tässä vieressä, niin sä näet niin kaikki täydelliset paikat. Mutta mua ahistaa, kun mä totuin ensin pikkusen niihin ekoihin kontrolleihin. Sitten mä vaihdoin kontrolleja. Ja nyt niin, saat ihan muka hyvät nyt kontrollit. Saat ihan sekaisin. Mä oon ihan sekaisin. Tää on jännitysnäytelmä, mutta tää on pahempi kuin mikään kauhuleffa. Mä vaan odotan sitä, että Matias tekee jonkun virheen. Kiva. Sit sä vaan naurat räkäsesti. Ei, kun mä vaan ahistun niinku lisää. Kaatan. Ui, sieltä tuli Tetris. Alkaa tärisee vähän. Vitsi noin. Nää on tässä niin kivat nää visuaalit. Tätä on vaan niinku pakko pelaa. Mun siis oikeesti silmä vuotaa verta. Siis silmät aivan punaisena. Se on aina kun mä oon valvonut pitkään tai ollut just koneen ääressä pitkään. Silmä vuotaa verta. Oikeesti niin paljon pelattu täällä. Et siis ahistaa niin paljon, kello on taas tää 5. Tetris-peli ja maksaa 40 €. No maksaisin ihan, jos mulla olisi VR-lasit. Toi on tosi hieno niinku visuaalisesti. Ajatus, että sä maksat pelistä, joka on periaatteessa noinkin yksinkertainen, niin 40 €. Kyllä mä ymmärrän toisaalta sen hinnan, koska toi on kuitenkin visuaalisesti panostettu ihan sikana siihen. Joo, ja ne musat. Sehän kyllä on viesti. Joo, et sä tähän tuu kyllä nukkuu. Missä nukkuu siinä? Tässä ymmärrät, että tää on nyt elämää tärkeämpi. Täällä on nyt LANien 3. päivä käynnissä ja alkaa olemaan kyllä vähän semmoinen olo, että kyllä niin kuin kotiin haluaisi mennä ja suihkuun ja unirytmi mennyt kyllä aivan sekaisin tämän LANien aikana. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Että siinäpä ne tärkeimmät. Okei, siellä. Tehtiin pari semmoista pelivideoa, semmoinen kuin Knowledge is Power.
ja Chimp Party. Hauskoja semmosia pelejä, mitä voi pelata niinku puhelimen avulla. Liittyy just wifiin ja oli kyllä ihan sikarenta pelata tolleen kavereiden kanssa tommosia yksinkertaisia pelejä, mitä kaikki voi pelaa ihan vaikka koko perheen kesken. Nyt vedetään hieman nugetteja ja Eetu saattaa asentaa tonne Beat Saberin. Pistetään asentua. Ui vitsi, mä oon odottanut tätä päivää. Se on nyt vihdoin julkaistu pleikkarille. Se on ollut niinku HTC:lle ja tolleen niinku Vivelle siis jo jonkun aikaa, mut nyt vihdoinkin niinku pleikkari. Tää on siis aivan huikee oikeesti. Tuo normal on just sopiva itelle. Hardi ei ihan vielä ainakaan itellä menny, mutta Matte bossas tuon hard vaikeustason heti suoriltaan. Matte on kyllä klubien tanssikuningas. Ui vitsi! Tää on hyvä, tää on hyvä. Kaveri vetää tähän kunnon tiivistyy, tähän morjesta tähän ja tähän leikkaa oikein. Matte on pelannut aika paljon vissiin Guitar Heroita ja on siinä tosi hyvä, niin siitä on varmasti hyötyä tämmöisessä erittäin rytmikkässä pelissä. Tuota on tosi hauska tästä vierestäkin seurata, kun kaveri pelaa ja kokeilee päästä noita leveleitä tuosta läpi. Tää on ihan mielettömän hauska. Nyt on mun mielestä tullut pleikkari VR:lle tosi paljon hyviä tommosia VR-pelejä. Just tuo Beat Saber, Tetris Effect, siitä mä tykkään tosi paljon myöskin. Ja sit Astrobot. Tuossa on kolme hyvää semmoista VR-peliä, jos tommosen meinaa hankkia. Huomasit, että oot pelannut jotain tommosia rytmipelejä. Joo, siis mä oon vielä niinku soittanut nuorempan rumpui monta vuotta ja ollut musiikkiluokalla. Ja kyllä jonkun verran on niinku rytmitaju itellä. Joo, kyllä se sieltä niinku tulee jostain ytimestä. Joo, siis mulle on tossa vaikee, on se niinku, jos tulee paljon niitä, niin hahmottaa, että kumpi väri on kumpi, kun ei ole tottunut, että kumpi on punainen ja kumpi sininen. Joo, että niinku, joskus se sininen saattaa olla vasemmalla puolella. Joo, siis välillä kun niinku ne vaihtaa tälleen niinku toisinpäin, niin se on kyllä todella hankala. Joo, mutta nekin tulee kun ihan muutaman kerran, kun vetäisi, niin sen osaisi kyllä. Ja siis jos on pelannut joskus esimerkiksi Guitar Heroita, niin tän omaksuu niin nopeasti. Mä vedin sen yhden biisin normaalilla, sen jälkeen mä laitoin hardia ja se meni ihan sika hyvin. Joo, sä olit ihan sika hyvä siinä kyllä. Me jäädään tänne nyt hieman pelailemaan tuota Beat Saberia, siis aivan 5x5 hommaa. Ja tämmöset oli meidän lanit, oli kyllä erittäin hauskaa. Pelattiin tosi montaa erilaista peliä ja tähän on hyvä lopettaa tää video. Se on moro!